gonna be riding on my way. Finally woke up with some luck in the book. I don't give a what someone say. Finally got my friends in the back of my roller. We gon' make it big one day. We gon' make it big, I say. We gon' make it big, just stay in there. Stay in the morning. Stay in the morning with me. Your heart got a brand new one since you got lost in November. See it in your eyes when we leave for the night. Way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn down for a while. Let the flame burn out for a while. Stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment. Give you a moment with me. Spend all the roses. Gonna lose myself, and I wanna know, yeah, I wanna know. I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to drive the red lights, I could just stay the same, or be winning the game. I'll be standing high, and I'll win the fight. Niin, me tehdään vietnamilaisia kevätrullia, vai oliko nää kesärullia? Kesä tai kevät. Korianteria käytiin hakee. Sit tosiaan riisipaperia tarvii näihin. Kurkkua. Sitten tämmösiä surimipuikkoja tai niinku katkarapupuikkoja. Näitä pilkotaan sinne. Ja sitten salaatti tulee tähän ruokaan. Hoisinkastike myös Aasia Marketista. Ja nää oli tosta venäläisestä kaupasta, Kalinkasta. Otin mun lempari teetä, Melissa. Tää on hyvä. Mitäs tää purkki maksaa siellä? 3,50. Nää oli 2,20. Mä olen pilkkoon nyt. Joo, pilkko vaan. Sit tosiaan näihin rulliin tulee riisinuudelia. Kananmunaa. Paistetaan. Tää on niin hyvää. Teetkö mä kokokurkkua? Ja otin myös itelle. K-kaupassa oli euro 49 Celsius. Joku remonttimyynti. Ja otin pari. Mä teen tän verran. Valmista. No niin, tää alkaa. Kastike puuttuu enää, sit joo, päästään syömään. Ai, sekin on jo valmis. Joo. Eli sinne pilkottiin vaan yksi valkosipuli. Tai monta sä laitoit? Kaksi. No kaksi. Valkosipulin kynttä, sit kuulotetaan hetken öljyssä ja sit kipataan se kastike tonne pannulle ja kuumennetaan. Ja noita rullia sitten dipataan tähän hoisinkastikkeeseen. Ilman tätä niin tää ei oikeesti maistuisi millekään. Vai mitä? Jep. Ei millekään. Oikeesti. Että tää ehkä on tää kastike se pääjuttu tässä ruuassa. Ja korianteri. Ja tämä. Joo. Ja tää pehmenee tuolla vedessä. Mä voin näyttää vaikka. Saanko mä näyttää vai haluatteko ottaa kuvat ensin? Eli riisipaperi on näin ohut. Niin tää kastellaan täällä lämpöisessä vedessä. Jolloin se pehmenee, muutenhan tää on ihan kova. Sit pitää hetki odottaa. No niin, kattokaa. Tää on mennyt ihan tämmöseksi. Tää tarttuu tähän lautaseen. Tää on ihan pehmeetä. Nyt mä rupeen täyttää. Mitäs mä haluan tänne? Mä otan ainakin vähän salaattia. Onks nää kuumia? Ei. Jassun mielestä on. No on ne vähän vielä lämpöisiä. Ei se mitään.
Et siis tää on ihan tämmöstä sormiruokaa. Eiks vaan? Mm-hmm. Ei tätä syödä millään haarukalla ja veitsellä. Ei. Ja tämä korianteri tänne antamaan makua. Nyt mä tarvin toisen käden. No niin, nyt tuli aika hienon muotoinen, vaikka itse sanonkin. Siellä on kananmunanuudelia, salaattia, korianteria ja kurkkua. Mm, niin ja tommonen. Katkarapustiks. Sitten vaan näin dipataan ja syödään. Nyt mä oon syönyt. Mä oon niin täynnä. Mä söin varmaan 5 tommosta rullaa. Nam nam. Oi, miten pimeätä. Siis kello on vasta vähän yli 6. Nyt tulee semmonen niinku olo, että pitäisikö tässä mennä jo nukkumaan, kun on näin hirveen pimeätä. Ei nyt ihan. Laitetaan tänne vähän jotain valoa. Mulla on tää äidin ostama lamppu tässä yöpöydällä, koska mulla ei ole vielä tohon jatkojohto pitäisi vetää tuolta toiselta puolelta, niin mä saisin tän Lidlin lampun toimi, tai ton kosketusnäyttö, mutta tää menee hyvin, kun tää ei tarvi piuhaa. Niin tää on nyt ollut tässä yöpöydällä. Joo, mutta oli kiva syödä tyttöjen kanssa noita rullia. Nyt meen värjää vanhemman tytön ripset. Ja sitten varmaan Lunan kanssa ulos ja siinäpä se tää ilta onkin sitten nukkumaan. Huomenna uusi työpäivä. Uudet kuviot. Tänään olin yksin. Eilen siivosin yksin 2 kohdetta ja tänään siivosin yksin 1 kohteen. Tänään oli vähän isompi kohde, missä mulla meni 5 tuntia tauon kanssa. Mutta oli ihan kiva, tuttu paikka. Silleen helpottaa, kun tietää missä mikäkin huone on. Ja ihan kiva. Joo. Mutta nyt me jatketaan iltaa. Nyt pimeätä iltaa. Pitää aina keksiä jotain pientä puuhastelua. Ei nyt ihan vielä 6 aikaa viitti mennä nukkuun, vaikka on pimeätä. Huomenta. Uusi päivä, uusi aamu. Se on keskiviikko. Taas pimeätä. Eilen kuvasi oli pimeätä. Aamulla on pimeätä. Näkyispä tänään vähän aurinkoa. Tosiaan tästä päivästä en taaskaan tiedä. Tiedän vaan missä päin ollaan, mutta en tiedä kuinka monta kohdetta ja mitä siivotaan. Mutta parempi näin, tiedättekö, ei tuu semmoista, mä en niinku ahdistele sitä sit jo edellisenä päivänä, että voi vitsi, huomenna on sitä ja tätä ja tota. Ja on kiva, kun ne selvii tästä tälleen vähän niinku päivän mittaan, että sitten tulee mitä tulee ja on mitä on. Yleensä ne päivät on mennyt hyvin. Mulla on täällä laukku pakattuna. Tää on muuten kätevä tää kestokassi, kun tänne mahtuu kaikki. Eväänä mulla on banaani ja sit yksi proteiini tommonen vanukas. Otan vesipullon ja on mulla yksi satsumaki ja sitten loput, jos tarvii, niin mä käyn kaupasta hakee jotain evästä. Vesipullo täytyy vielä ottaa mukaan, mutta nyt mulla on hetki aikaa. Mä ajattelin ihan istahtaa vaikka sohvalle ennen kuin mä lähden. Pieni chilli. Tänään heräsin ajoissa, nukuin ihan hyvin. Ja mut silti mulla on aina kello soimassa 5.30. Ja nytkin mä lähden vasta 7.30 ajelemaan. Niin mulla on aina semmonen pari tuntia aamulla aikaa, niin ei tuu kiire. Voi niinku rauhassa istuskella ja miettiä ja heräillä ja laittaa itteä ja välillä sitten viedä
luna. Nyt ei tarvinnut, kun Masa vei lunan tänään ulos. Mut nyt hetken tässä rullailen puhelinta ennen kuin mä lähden. Heipä hei taas. Jäi tosiaan eilen tohon puhelimen rullailuun. Siitä lähin sitten töihin. Eli mä lähin 7:30 kotoa. Ja mä olin takaisin eilen vasta joskus 5 aikaa vai 4:30. Ei kun 16:20 me lopetettiin jo. Siitä vielä 20 minuuttia ajoin kotiin. Vähän vaille 5. Tulin kotiin, söin ja sitten taas tiettäkö iski ihan hirveä väsymys, kun olet koko päivän mennyt ja siivonnut ja jämähdin sitten vaan sohvalle. Siinä puhelinta selailin, vähän vilkuilin telkkaria ja eilen illalla oli jotenkin ihan vetoveksi. Mä kyllä mietin koko ajan, että pitäisikö lähteä kävelylle tai että tekisi hyvää lähteä kävelylle, koska kyllähän mä töissä tulee liikuttua, mutta se on semmoista erilaista liikkumista, että siinä niin kuin siivotaan koko ajan ja tehdään käsillä ja välillä mennään kyykkyyn ja sitten taas noustaan. Mutta semmoista ihan vaatii, että kävelis vaan ja tuulettelis vähän päätä. Mutta ei, eilen ei ollut semmoiseen energiaa, mutta ei se mitään. Nukuin hyvin viime yönä ja tänään sitten taas töihin. Eilen siivottiin 4 kohdetta. Viimeisenä oli myös yksi liiketila, mikä käytiin siivoamassa. Oli ihan jännää, en ole semmosessakaan käynyt ennen. Ja mielenkiintoinen päivä. Ja tänään taas uusi päivä, uudet kohteet. Tai voi olla, että samat, missä on jo käynyt, mutta ne selvisi tuossa päivän mittaan. Eilen meillä oli myös vähän pidemmällä nämä kohteet, että sitten tuossa oli päivällä tai keskellä päivää semmoista ajoa myös, että autossa tuli istuttua ja sitten käytiin siellä paikallisessa K-Marketissa hakee valmis tiskiltä ruokaa. Mä en oikeastaan oo ikinä ostanut valmistiskiltä mitään valmista, niin kuin semmoista tiettäkö kotiruokaa. Ja eilen oli sitten valkosipuliperunoita ja joku pannupihvi sipulikastikkeessa. Siis se oli niin törkeen hyvää. Mä otin semmoisen pienen annoksen. Se maksoi 6 €. Siis ihan superhyvää. Niin, siis se oli niin hyvää. Ja sitten tiedättekö vielä, kun on tauko, istutte autossa ja kuunneltiin siinä radioa ja vähän naureskeltiin. Niin oli oikein kivaa. Ja eilen tehtiin siis 3, meitä oli 3 porukka. Niin oli tosi kiva, erilainen päivä. Mut nyt mä lähden lunan kanssa, kello on 6:35. Lähden nyt käyttää lunan aamulenkillä. Nyt voi taas mennä semmoisen vähän rauhallisemman ja vähän ehkä pidemmän. No joo, nyt illalla en käynyt kävelyllä, niin menen nyt sitten aamusta. Mut joo, palataan me taas myöhemmin. Luna käytetty. Käytiin pyörähtää. Sitten se teki hyvää kyllä. Ihana raitisi ilma siellä. Silloin kun heräsin, niin kuulin, että sato vettä, kun se hakkaa tuohon johonkin räystääseen tai johonkin kuulee heti, mutta nyt oli kiva, että ei satanut, kun mentiin ulos. Mä toin lunan sisälle, annoin sille ruuan ja lähdin samalla viemään heti roskat. Ja sitten kävin laittaa auton webaston lämmittää, kun mulle tuli ilmoitus, että moneen aikaa me nähdään. Niin kävin laittaa sitten sen mukaan. Ei siellä ole mittarin mukaan kuin 3 astetta, niin ihan hyvä lämmittää auto ennen kuin lähden ajamaan. Mutta nyt mulla on tässä vielä 1,5 tuntia aikaa.
laitan vähän väriä naamaan. Ja sit mä mietin nyt, että tuleekohan mulla kuuma tässä merinovilla paidassa, kun mä siivoon. Mutta ehkä mä menen tässä nyt. Pysyn ainakin lämpösenä sitten sen jälkeen. Huomenta taas seuraavassa aamussa. Se olisi perjantai. Mulla on normaalisti ollut nyt perjantait vapaata ihan siitä syystä, että itse haluan tehdä 4-päiväistä työviikkoa. Mut nyt sanoin viime viikolla, että voisin tulla ensi perjantaina. Eli nyt tänään. Eli tää on nyt sitten 5-päiväinen viikko ja sitten lauantai, sunnuntai vapaa. Ja ensi viikon mä teen taas 4-päiväisenä. Ja tänään oli jotenkin tosi takkunen aamu. Mua särkee tänne. Mä en tiedä, varmaan nyt on poskiontelo tulehtunut. Mulla on tää flunssa nyt ollut jo toista viikkoa päällä. Rupee olemaan niinku parempaan päin, mutta sit kun tekee tuommoista fyysistä työtä, niin ei niin sitä lepoa tuu. Ja meinas vähän päätäkin särkee. Sit mä ajattelin, että ei nyt mä en ota heti särkylääkettä, vaan mä otin jumppamaton, tein pienen tämmösen joogaharjoituksen, semmonen 15-20 minuuttia venyttelin niskaa, avasin vähän selkää, lapaluita, niin mä luulen, että se rupeaa vähän niinku helpottaa, mutta täällä tuntuu edelleen kipua, kun mä painan. Mä en tiedä, onko se jotain muuta vai onko se tosiaan poskiontelo. No, ei voi mitään. Ja kiitos hei kommenteista, mitä laitoitte, ja viesteistä tuolla Instagramin puolella liittyen tuohon mun edelliseen vlogiin ja siitä, kun juttelin tästä kommentoinnista ja muutenkin kiusaamisesta. Kyllä ne ei ne jää vaivaamaan ne asiat, mutta jotenkin on semmoinen, että haluu niinku sanoa kuitenkin niihin sit takaisin. Oi, aivastui. Mut niinku mä eilen tein ton Reelsin, niin että vähän semmosella niinku asenteella, että hei, jos sä seuraat ja tykkäät katsoa mun elämää, mutta sitten samaan aikaan sä meet johonkin keskustelupalstalle kirjoittamaan musta just sen, mitä sä haluut nähdä, mitä sä näet, mitä sä niinku tavallaan tiedät. Enhän mä jaa täällä kaikkea todellakaan, että vaikka mä niinku rehellisesti täällä puhun mun asioista, mutta mä kuitenkin pystyn itse vaikuttaa siihen, mitä mä jaan YouTubessa. Ja mitä mä jaan mun Instagram-tilillä. Ja sitten aina löytyy näitä tämmösiä ihmisiä, jotka tykkää sitten vääristää ja kirjoitella sinne tasan tarkkaan sen, mitä he haluu nähdä. Et sitten mä tiedän, että mulla on siellä seuraajissa myös niin kuin aivan ihania ihmisiä, jotka tsemppaa ja kannustaa ja kaikessa, mitä on nyt niin kuin käynyt läpi tässä viimeisen vuoden sisällä ja mistä asioista on niin kuin puhunut. Ja ne ihanat ihmiset, te ihanat siellä, jotka laitatte näitä tsemppaavia, kannustavia, ihania viestejä, teidän takia mä haluan jatkaa tätä ja tehdä tätä YouTubea, tehdä sisältöä tänne omalle kanavalle, just mun näköistä sisältöä. Ja ne, ketkä ei tykkää, niin hei, mä oon ennenkin sanonut, some on vapaaehtoinen. Sä voit poistua, ei sun tarvi seuraa, jos sä et tykkää. Mutta tää on tää asian niin kun YouTubettamisen ja somen niin kuin se varjopuoli tässä asiassa, että tässä tulee sitä kuraa niskaa myös ihmisiltä, joilla on niin kapea
kapea oma tämä näkökenttä, ja jotka ei näe omaa napaansa pidemmälle ja arvostelee kaikkea ja kaikkia. Ja itse varmasti omassa elämässä ovat hyvin, hyvin onnettomia, jos ei ole muuta tekemistä omassa elämässä kuin arvostella muita. Ja tämä on mun mielipide. Mutta hei, näillä mennään. Mä lähden ajelemaan kohti työmaata, missä me taas tavataan. Katsotaan, mitä päivä tuo tullessaan. Montako kohdetta tänään siivotaan. Kaikille toivotan kaikkea hyvää, myös teille ilkeille, jotka kirjoittelette nimettömänä tuolla palstoilla. Teillekin kaikkea hyvää ja toivottavasti saatte elämäänne jotakin ihanaa sisältöä, josta voitte nauttia samalla tavalla kuin mä nautin näistä mun vlogeista. Nautin tällä hetkellä mun työstä, mun perheestä, mun perheen tuesta, kaikista ihanista seuraajista, jotka laittaa ihania viestejä ja jaksaa tsempata. Näillä mä jaksan mun arjessa. Niin, ja tietenkin täällä kirkasvalolampulla. Nyt pimeäseen vuoden aikaa, mutta hei, kaikille kaikkea hyvää ja oikein ihanaa viikonloppua. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!